Rexelillä on ihan huippu olla duunissa. Täällä on mottona jengi viihtyy ja homma hoituu, niin on ihan huippua tulla aamuisin duuniin. Ei ole yhtenäkään päivänä ottanut kaaliin tulla duuniin. Täällä on oikeasti niin kuin hyvä olla. Kyllä mä sanon, että Rexelillä on ehkä parasta semmoinen mukava ja vapaa työkulttuuri. Ihmiset on helposti lähestyttäviä. Avarakatseisuutta löytyy ja kumminkin on sellaista hyvää tekemisen meininkiä. Ei oteta liian vakavasti hommia, mutta silloin kun tehdään hommia, niin sit hommat hoituu siellä. Työnsä ollaan ehdottomasti se, että sä onnistut jostain. Sä oot tehnyt pitkää kauppaa tai tarjousta ja se vihdoinkin asiakas laittaa, että nyt tilataan. Niin just. Superhyvä fiilis tulee onnistumisista. Pieni kettuilu on aina hyvä ja myyntityössä pieni skaba ja muu, niin se aina lisää semmoista hyvää fiilistä. Sun ei tarvitse pelätä myöskään epäonnistumista. Täällä tuetaan ja kannustetaan. Jos nähdään sussa potentiaalia ja sitä susta löytyy, niin sit siellä on mahdollisuutta oikeasti sillä omalla tekemisellä niin kuin päästä eteenpäin. Täällä saa vapauden tehdä itsenäisiä päätöksiä, on kova luotto. Täällä saa heittäytyä ja tehdä monenlaista hommaa. Täällä saa oikeasti sanoa mielipiteensä ääneen ja niitä kuunnellaan. Sehän on hyvä asia. Ui, saanko mä kiroilla? Eihän mä nyt saa kiroilla. Kuten naamasta näkyy, niin osataan nauraa itselle. Siis mun mielestä tää on työpaikka, missä pystyy olla oma itteensä. Tsempataan yhdessä toisiamme ja halutaan, että kaikki onnistuu. Että kyllä me ollaan yksi yhteinen Rexel. Voidaan vähän hullutella ja hassutella ja halutaan vähän erottua massasta. Tässä on monenlaisia erilaisia lempinimiä. Joku myy sikanautaa ja joku sanoo, että vähän kaapelia ja toivottavasti johtotehtäviä tai muuta, mutta Välillä tulee vappulahjaa, tulee karkkipussia kotiin. En mä tiedä. Tästä oli tosi hyvä video.